kevään vihreä päivä oli, että päätin viedä itseni treffeille vanhaan Raumaan. Näin sininen on taivas, eikö ole kaunista? Olen saapunut. Aurinko paistaa vähän liiankin huumaavasti, mutta yritän silti saada jotain kuvaa tästä. Tässä on Kontion kahvila vanhassa Raumassa. Täällä on paljon muitakin kahviloita toki, mutta tämä on teemaltaan Nalle-kahvila. Ja mikä sen miellyttävämmin loliitoille sopii kuin Nallet? Täällä on myös pääsiäisteema tällä hetkellä. Mennään katsomaan, miten sovitaan sisustukseen tällä kertaa. Minä yleensä tulen tänne aina jossain Nalleissa, mutta nyt ei ole mitään Nalleja. Let's go! Täällä on siis Nalleja joka suunnalla. Tuolla on Nalle, niin kuin näette. Sitten täältä saa ihanaa minttusukulalattea kermavahdolla. Tuolla on Nalleja, kuten näette. Ja heti tässä on Nalleja, kuten näette. Sukat on sentään ruskeat, niin kuin Nallekin. Ja tässä on syy, miksi tänne aina tullaan. Sisustus on Lolita uskottavin ikinä ja lisää jättikokoisia Nalleja, eikö ole ihanaa? Täällähän siis kaikki on Nalleja, kuten olen aikaisemminkin kertonut. Ja haudutettua teetä, se on kyllä tällä lailla haudutettua, mutta kuitenkin, mutta Nalleja. Nalleja. Ja sitten lisää Nalleja. Ihania nallukoita. Ja sitten meillä on kabinetti, että tästä olen puhunut, jos joskus halutaan Lolita-miitti järjestää, niin kabinettihan löytyy Nalleineen päivineen sekin. Ja kesällä terassi. Nyt ei ole terassi, mutta kesällä on terassi. Nyt siitä ei saa kulkea. Ja sitten meillä on tässä rahkapulla teeleidin teetä. Ja pitsiliina, joka tämän takia laitoin tämän. Pitsi ja pitsiin sopii hyvin minun mielestäni aika kivasti. Ja tuolla on noin iso Nalle. Tämän kaunein osa kerkesi nyt vähän lässähtää, mutta kun minä sotken itseni tällä koko ajan. Tämä on, se on isompi. Siinä on Gekkokin. Mutta se, minä alan nyt juoda sitä, mutta minttusuklaa, kaakao, latte, asia on jotakin. Nannaa ja Nalleja. Kun itsensä vie treffeille, kuten olen tänään tehnyt, niin on hyvää ikkunashoppailuaikaa myöskin. Täällä esimerkiksi tämmöisiä aivan hurmaavia nukkeja yhdessä näyteikkunassa. Eikö ole sulosia? Ihan meidän tyylisiä. Täältä saa myös raumakasseja ja koska ollaan Raumalla, niin tällaisia lippuja näkee paljon. Mutta siis kattokaa näitä, jos näitä printeiksi nyt. Printit. Heidi A-designin printit. Kyllä minä tuon hameeni helmaan ottaisin ihan itsekin. Täällä on siis vanha Rauma on vain yksi kauneimpi ja olen pahoillani, että täällä nyt paljon näkö on niin valosaa, mutta on nättiä, on viimeisen päälle. Kyllähän sinäkin pukeutuisit tällaisiin teekannuihin ja pannuihin, mutta minun koossani nämä eivät ole vielä näitä ilmeisesti valmistuneet tai ainakaan ikkunan laittaneet, mutta ei tämä paljon omastakaan asustani eroaisi kyllä nytten. Vai hä? Kissahousut, kissahousuja kaipaaville. Saako näitä aikuisten koossa? Minä käyttäisin kissahousuja, varmaan moni muukin. Mutta eipä tästä nyt paljon nää. Aikuisille on sitten tarjolla niinku tällaisia vähän geometrisempiä systeemejä. Mä en oo geometrian kannalla, mä oon kissahousujen kannalla kertakaikkisesti. Eiks je? Tiedättekö, että vanhan Rauman kadut ovat talvellakin luokka ainakin hyvimmät osaksi? Ne eivät koskaan ole lumiset niiden kaukojäiset täältä. Keskimmäistä onko? Vanha Rauma on muutenkin valtavan hieno mesta elettäväksi ja oltavaksi.
Minä jos kuka tiedä, musta elättää. For those of you who think that wearing something weird out in public is going to get you strange looks, just know that there's someone out there who absolutely loves what you're doing and is inspired. When I look back on my life, it's not that I don't want to see things exactly as they happened. It's just that I prefer to remember them in an artistic way. And truthfully, the lie of it all is much more honest because I invented it. Clinical psychology tells us arguably that trauma is the ultimate killer. Memories are not recycled like atoms and particles in quantum physics. They can be lost forever. It's sort of like my past is an unfinished painting, and as the artist of that painting, I must fill in all the ugly holes and make it beautiful again. It's not that I've been dishonest. It's just that I loathe reality.